versiosta ainakin mitä määriin tulee, mutta kuten sanottua, ei meillä ole mitään syytä hymyillä, koska me olemme menossa tällä hetkellä kovaa vauhtia sinne, missä Ruotsi on jo tällä hetkellä. Jos voisi miettiä jotakin yksittäisiä keinoja, jotka oikeasti purisivat, onko niitä edes löydettävissä? Mulla on sellainen kuva, että Suomessa on tehty jo aika paljon ja tehdään joka päivä maahanmuuttajien hyväksi ja siihen satsataan sekä henkilöresursseja että taloudellisia resursseja. Jääkö meille ainoaksi keinoksi sitten tämä, että jos ei nyt lyödä rajoja kiinni, mutta katsotaan tarkkaan keitä ja kuinka paljon tulee, tämmöinen Kanadan malli? Joo, yksi ongelma varmasti tässä keskustelussa on se, että meillä mitataan kotoutumista täysin virheellisillä kriteereillä. Ensinnäkin meillä mitataan kotouttamisen tehokkuutta sillä, että kuinka paljon siihen kaadetaan rahaa, juuri niin kuin äsken itse viittasit, että mitä enemmän meillä on ihmisiä askartelemassa maahanmuuttajien parissa ja kotouttamisen parissa, mitä enemmän siihen osoitetaan määrärahoja, niin sitä voimakkaammin meillä on sellainen olo, että meillä kotoutetaan hyvin. Tai sitten kysellään maahanmuuttajilta itseltään, että viihdytkö hyvin Suomessa. Jos hän vastaa, että viihdyn, niin todetaan, että kotouttaminen on onnistunut hyvin. Mutta eihän tämä kerro yhtään mitään siitä, että mikä on se tosiasiallinen yhteiskuntaan asettumisen ja sopeutumisen aste. Että kotouttamistahan pitäisi mitata sillä, että löytävätkö maahanmuuttajat työtä esimerkiksi, miten he näkyvät rikostilastoissa, miten maahanmuuttajanuoret selviytyvät koulusta. Ja maahanmuuttajia pitäisi tarkastella ryhmä kerrallaan, koska eri ryhmät ovat hyvin erilaisessa asemassa täällä. Tänne tulee nepalilainen, hän ei tarvitse minkäänlaista kotouttamispoliittista toimenpidettä, hän perustaa nepalilaisen ravintolan. Hän ei ole todiste kuitenkaan siitä, että meidän kotouttamisemme toimii, koska hän ei tarvitse sitä. Sitten meillä on ryhmiä, joihin kaikki resurssit satsataan. Turha heitä mainita edes nimeltä näitä ryhmiä. Ja tulokset ovat silti surkeat. Ja tässä vaiheessa pitäisi hälytyskellon soida päässä, että se mitä me nyt teemme, niin hyvältä kuin se näyttää paperilla, niin paljon kuin se maksaa, niin paljon kuin siellä on tätejä tekemässä näitä asioita virastoissa, niin se ei toimi. Se tarkoittaa sitä, että menetelmät ovat väärät tai väärät ihmiset ovat tekemässä sitä. Ja joko metodit tai ihmiset pitää vaihtaa, kunnes tulee parempia tuloksia. Ja jos ei kerta kaikkiaan löydetä mitään keinoa, jolla saadaan käännettyä tämä huolestuttava kehitys, jolla saadaan synkät tunnusluvut kääntymään parempaan suuntaan, niin silloin pitää nostaa kädet pystyyn siltä osin todeta, että meillä ei ole keinoa tehdä tätä asiaa. Ja silloin meidän pitää kääntyä maahanmuuttopoliittisten keinojen puoleen. Niin meillähän on valtava määrä satsattu rahaa muun muassa siihen, että opetetaan maahanmuuttajille heidän omaa uskontoaan omalla kielellä. Kieliopintoja tuetaan, tulkkeja on suoranainen armeija monille eri kielille. Kanadassahan maahanmuuttopolitiikka on sitä, että otetaan mielellään vain korkeasti koulutettua tai hyvin ammattikoulutettua väkeä ja kieli on avain, ei opeteta mitään muita kieliä kuin ranskaa tai englantia, koska kanadalaisten näkemyksen mukaan se on ainoa todellinen kotouttamisen lähde. Jos kaikilla on, mistä maasta ikinä ovatkin, on sama kieli, niin he väistämättä kotoutuvat. Joo, yleensä ideat tulevat meille Euroopan mantereelta ja Yhdysvalloista noin 30 vuotta myöhässä, ja näin on tapahtunut tässä kotouttamisajattelussakin. Sellainen monikulttuuristinen malli, jossa vaalitaan yhteisöjen, maahanmuuttajayhteisöjen erilaisuutta ja koetaan, että heidän tehtävänsä on tuottaa meidän yhteiskuntaamme värikkyyttä ja rikkautta, niin se on toki ollut muotia myös Manner-Euroopassa, mutta se oli muotia kauan sitten ja se on todettu siellä epäonnistuneeksi. Britannia oli oikein hyvä esimerkki tällaisesta erilaisuutta ylistävästä yhteiskunnasta, kunnes siellä 2000-luvun ensimmäisellä vuosikymmenellä havahduttiin siihen, että tämä on johtanut täysin sietämättömään tilanteeseen, jossa meillä ei oikeastaan enää ole yhteiskuntaa, vaan meillä on maahanmuuttajien etnisyyteen tai uskontoon perustuvia enklaaveja, saarekkeita brittiläisen yhteiskunnan sisällä, jotka ei keskustele yhteiskunnan kanssa lainkaan. Saksassa tämä on todettu epäonnistuneeksi ja Ranskassa tämän on todettu epäonnistuneen, mutta meillä halutaan nyt tässä suhteessa hakata omaa päätä siihen seinään ja todeta täällä sitten oman kantapään kautta, että tämä ei toimi. Meillä olisi paljon opittavaa ennen kaikkea muiden maiden tekemistä virheistä, mutta meillä on vähän haluttomuutta siihen.
Kanadaahan mainitaan kyllä suomalaisessakin keskustelussa usein esimerkkinä ja todisteena siitä, että maahanmuutto voi toimia. Mutta kuitenkin meillä on erittäin voimakas haluttomuus tehdä sellaisia ottaa konkreettisia askeleita kanadalaisen järjestelmän suuntaan, koska sitten meillä taas palataan siihen sellaiseen maailmoja halailevaan puheeseen, että ei maahanmuuttajien tehtäväkään ole hyödyttää suomalaista yhteiskuntaa. No, tämä on tietysti yksi tapa lähestyä asiaa, mutta jos maahanmuuttajien tehtävä ei ole, tai jos tavallaan hyväksytään se, että maahanmuuttajien ei tarvitse hyödyttää yhteiskuntaa tai olla edes kustannusneutraali osa yhteiskuntaa, niin tämä pitäisi sanoa sitten suoraan ja sovittaa vastaanotettavien maahanmuuttajien määrät sellaisiksi, että me pystyisimme heistä huolehtimaan. Mutta kyllä minun nähdäkseni jokainen terve yhteiskunta lähtee maahanmuuttopolitiikassaan juuri siitä, että ei maahanmuutto saa vahingoittaa vastaanottavaa yhteiskuntaa laajassa mitassa. Kiitoksia. Kiitos.